Ei, Kassu veisi. Kassu ihan aika ampumaan. Oi vittu! Mappi vai? Kyllä. I'm dead. Oi vittu, nyt Kassu ainakin möykkää. En möykkä. Tässä mikä on. Mennään tänne. Opekkiin. Hessuko tässä on? Joo. Ohohoho, mua! Älä ala minua ampumaan, saatana. 1. Vittu! Vittu mitä ääni. Ei vittu. Saatana, vittu. Tulle. Tulle. Kassi, kato Eikö mä vittu vituttais sua? Kassi, lähtitkö mikä ei osuu? Mikä vittu? Kussi. Nyt mä tapaan, jes vittu! Hei! Ei vittu! Luumu ihan punaista. Toinen tulle. Sitä. Siinä. Hyvä. Aavikolle. Vittu toinen vittu. Vittu! Ollaan 3. Nyt vois, ei jaksa kiinnittää tonne päälle, jos säilyt vähän. Vittu on. Oho! Ykörää päähän. Ei osu! Ei! Vittu saatana. Meikä tappoi jonkun taas. Ei vittu, se ei kuole. Ei! Monta se 2. Mitäs toinen? Se on laatikolla. Tulee tässä. Vittu. Kaa niin vittu. Tulee keskellä. Ei tullu. Ei! Vittu tosta on päähän taas.